Mä en nyt tiedä, että onko se nyt, johtuuko se siitä, että mä oon sitä niin paljon laulanut. Anna mulle tähti taivas. Katson sineen taivaan. Nämä taivaslaulut, ja mä oon niitä kauan laulanut, että ne tavallaan niinku, ihan samoin kuin niillä aivopesee, kuulijan niillä aivopesee itsensä. Ja sitten uusissa lauluissa on aina semmosia. On ollut ihanaa, että mä oon saanut tehdä koko ajan uutta musiikkia myöskin, vaikka tietyt vanhat jää niinku sinne huipuiksi. Mutta kyllä ihmiset kuunnellessaan uusia lauluja konserteissa ovat myöskin pitäneet. On niitä, jotka sanoo, että laula se ja laula se, mutta sitten joskus on niinkin, että lauloit paljon uusia, ne oli aika ihania.